kattella. Siellä on Joona. Hei hei, mitäs toi klippi on ihan nelokas? Haitsapin klippi, se on finaalista, kun tää on finaali. Tää on voittaja. 60 sekkaa aikaa. Arena hieman klippi, Joona Lahtela ja oma tekemä Haitsapin klippi. Anna mennä. Mutta hei, näyttää kiinni, että Joona on ollut ilman, eikä mikään.